Esitettävä kansanooppera Hauki on Keuruun taiteilijaseuran ja Keurusseudun luonnonystävien yhteisproduktio. Opera koostuu prologista ja 5 näytöksestä. Kesto on kuitenkin vain noin puoli. Lisäksi meillä on muutamia vierailevia tähtisolisteja Keuruun laulumielistä. Henkilöt. Hauki, basso, Pekka Kajosmäki, isäntä, tenori, Juhani Poto, emäntä, kontraaltto, Raili Vesakari, Viika-Liisa Soprano, Maija Salo. Puherooleissa lisäksi Pikku Kalle, Jussi Aho, Kalle aikuisena, Kari Lamminpää, Kallen poika Antti, Antti Maltsi. Oopperakuoron muodostavat tukkilaiset, Matti, Tapani Asunta, Turkka, Risto Sulkava, joilla on myös puheroolit, sekä Kari Lamminpää, Pertti Sulkava, Pertti Ikäheimonen, Jukka Harmola ja Pentti Hokkanen. Oopperan libreton on kirjoittanut Sisko Mikkilä, joka vastaa myös ohjauksesta, lavastuksesta, puvustuksesta ja tarvittaessa kuiskauksesta. Oopperan rikas musiikki pohjautuu pääosin runonlaulajien sävelaarteistoon. Kalevalaiseen harmoniseen äänimaisemaan tuovat ristiriitaisen jännitteen Jyväskyläntien äkilliset suunnittelemattomat ääniefektit. Lähtökohta oopperalle on saatu runoilija, luonnontieteilijä Aaro Hellakosken Hauen laulurunostaan. Kosteasta kodostaan nous hauki puuhun laulamaan, niin villin raskaan se virren veti, että vaikeni hinnutti. Siis hauki. Tämän talon rantamilla pieriessä vinhan virran, keinuvahan ruohoketon, mamo minut yksin jätti. Tai ei yksin. Meitä oli noin 25 000. Isäni en koskaan nähnyt. Kulkuria häntä heikki, naiset puhuu pyörryksiin, kun
kylään. Äiti oli nuori ja nätti. Ja niin sinisilmäinen, että uskoi kaikki, mitä ukko hänelle satutti. Mutta itse huoltajaksi jäi heti, kun kanimuihin oli ohi. Kolmivuotissynttäreillä fiilis oli vähän ankee. Me oli varattu kakkua vielä 100 sisarukselle. Mutta vain 17 tuli paikalle. 10 systeriä ja 7 proidia oli enää elävien kirjoissa. Niistäkin yksi oli evapuoli uisillai sivuttain, mutta ei se varmaan pitkäikäinen ollut. Eikä me sitä sille sanottu. Ne oli meidän viimeiset synttärit. Me ei tarvittu enää. Nyt ne on vissiin kaikki muut jo kuollut. Mutta nyt minä kerron mun oman elämäni tarinan, mitä olen nähnyt ja kokenut mun pitkän elämäni varrella. On siinä ollut äksööniäkin, niin kuin ne nykyään sanoo. Kyllä minä sen upotetun kirkon kellonkin on nähnyt, mutta en muista missä. Ensimmäisessä näytöksessä Hauen koettelemukset alkavat. Se oli heti sen 3-vuotissynttärin jälkeen. Minä olin vielä silloin nuori, tyhmä ja utelias. Ja onneksi vasta semmonen 30-senttinen ruipelu. Toisessa näytöksessä emäntä on lähdössä isännän kalakaveriksi. Soutajana tietysti,
ja hauen tarujat. Toinen vaarapaikka. Luoja. Huopa, souva vasemmalle! Soudan huopa vasemmalle! Akka perkele! Nyt sä pääs karkuun! Miks et sä soutanut oikealle niin kuin minä sanoin? Vasemmallehan justiinsa sanottiin. Saapuvat tukkilaiset Lapin salmelle. Ja hauki on entistä pahemmassa pinteessä. Onko pelastumisesta enää toivoa? Vuodet pierii verkallensa, tapahtumia tarkkaillessa. Tulivat myös tukkilaiset kortteeria kyselemään. Isäntä, isäntä! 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 Oh, tukkilaiset tulevat ja kyselevät kortteeria. Mitä minä sanon, kun ei enää tätäkään enää oo? Ainahan ne on tässä ruukannut majoilla. Onhan meillä tässä tilaa, niin että eiköhän nytkin. Osaatko sinä niille sopat keittää? Mutta tyttö, on varulla sitten tukkilaisia, ei oo luottamista. Jos minä sitten sanon, että saavat jäädä, mutta paljonko minä sitten sitä ruuasta? No jos nyt markka 50 penniä. Mutta voita elää anna, äläkä täys maitoa. Kurri saa kelevata. Jos minä tuota sitten vaikka tuolta katiskolta saisin kaloja, niin laittaisit vaikka kalasoppaa, niin säästys lihan pyhiksi. Jos sä piikaa pikkarainen, minut veteen vierittelet. Kiitokseksi kiiltäväisen, tarjoon taikaa sormukseeni. Maahasta ulos takaisen, kiitusista kiepahuutan. Vie se pojan polsterille, lemmittys leposijalle. Sillä sulhon suostuttelet, kohta lempi leimahtaapi. Jo on sulho katsottuna, tukki poika tukkittuna. Jos on totta mitä haastat, sinut veteen vierittelen. Sopan keitän sijasivusta, liimahtan pahan lavasta. Sormus lemmen nostaa taapi, kohta piikaa sulhon saapi. Ihan tässä.
toisen, mutta tuota selvittiinpä vaan. Tamppikosken rääni on kaujalla. Joo, kyllä sitä on. Jossain tässä vähän pari. Ainakin ihan kuin. No, meinaatteko lähtee tukkilaiskisoon? Mitä tukkilais? Mikä vain? Kaikkihan sillä lähtee niin. Vasta kun 70. Eikö sä tiedä, että vanhassa varaa paremmin?